Jaha, meikäläinen olet ja tervetuloa tänne uuden Hunger Games-videon pariin. Eli tosissaan tällä kertaa me pelaillaan Hunger Gamesia Minecraft Mondayssa, eli mcmonday.comissa, eli entinen hungry.games-serveri. Ja joo, tosiaan tervetuloa. Tässä on semmonen pikku twisti vaan, että joka kerta kun me saadaan tappo, niin jos me right-klikataan sitä meidän tappavaa tyyppiä, me saadaan siitä tämmönen speed. Elikkä sillä pääsee sitten pakoin, että ei niin helposti clean upata sua. Ja joo. Mitään muuta semmosia kunnon erikoisuuksia tässä pelissä tai tässä serverissä nimenomaan ei oikeastaan oo. Elikkä tää on aika lailla samanlainen kuin MC Gamer oli ennen. Se on ehkä ihan hyvä asia. Täällä ei kyllä rodia pysty tähän. Aha, me ei saatu sitä Iron Chest Plateista. Jaha. Aha, meidän perään tulee tyyppi. Noin, otetaan tosta piiri. Miksei. Kyllä sille olisi tarvittu sitä, mutta... Silleensä. Aha. Aha. Mikä homma? Missä mun hyvät tier 2 chestit on? Olisikohan se nyt auki? Oliks mä vaan äsken sokea? Ei, se oli koko ajan auki. Elikkä sitä ei tarvi avata enää. Selvä. Aika tällä serverillä. Joo. Meillä ei oo lightmappia päällä. Aa, toi on trap chesti. Toi on hyvä chesti. Toi on hyvä chesti. Ainakin mun muistaakseni se olisi ollut trappitsestä. Mä en ole ihan varma, mutta mä en lähde ottaa selvää, koska mä en halua kuolla. Mutta mulla on semmoinen pieni muistikuva jostain syystä. Mikä? Herthiso. Instant heal. 2 sydäntä. Okei, nyt on ihan pirun katso. Täällä ei ole mitään. Tuolla on chesti. Aa! Selvä! Todellakin tosi selvä. On varmaan kuollut tuon fightin jälkeen. Border is shrinking. Lol. Ouch. Not so lol. Oh my god! Me saatiin tapettua. Se oli tosi lähellä. Eliminated. Cloud for player animation. Elimination top 5. Niin, ja tässä on vähän mielenkiintoisempi toi deathmatch, mutta siitä lisää, jos me päästään sinne asti. Tää on ehkä pisi, mihin mä oon päässyt täällä serverillä oikeesti ikinä. Tää on tavallaan yllättävän haastava serveri. Otetaan tosta leipää nassua vähän. Mihän tää on? Testis. Ei oo. Haha! Mä arvasin, että se on trappi. Häh? No ei toi lähde pois. Ihan sama. Tonne oli taas kyllä kuoltu, mutta ei se mitään. Nyt pitäis tulla Chesterfieldille. Onks taas missään porukkaa? Ei. Kauhan deathmatchia. Oho, uudet host. Selvä. Jätän tähän, koska tää on tier 2. Mitähän me tehdään sokerilla tässä?
Jestus, mikä peli. 19 sekkaa. Ah, täällä on tiimi. Ouch. Mä en haluis hävitä tiimille tätä peliä, tää on ollut niin hyvä peli. Joo. Mutta... Joo. Ei mulla oikeastaan ollut mitään sanottavaa. Aha. Bottle of Enchant. Okei, täällä on Enchanting Table. Jos me saatais vaikka hetkinen arveita. Tehän arveita kohti, kun me päästään tuolla. Tuossa Enchanting Table tosiaan. Jos käy niin hyvä tuuri, että me saatais tota... Käytyy tekee. Tehän nää. Me saatais jostain chestistä timantti, niin se olisi ihan kova. Mä en tiedä, saaks chest refillin jälkeen tier 2 siinä. Mun mielestä ei välttämättä kyllä. Ai toi ei tehnyt, no okei. Okay. No, me ei odota mennä tätä kautta. Hetkinen, mä oon heittänyt mun timantin pois. Miksi mä oon heittänyt mun timantin pois? Jessus, mä oon fiksu. Compasses in. I'm leaving. No. Onkohan se auki nyt? Mä en usko, mä tuntuu, että mä laitan se kiinni. Ei, mä laitan se kiinni. Selvä. Käydään, otetaan tää chest itsestä. Okei, okay, enchantikin bordleen lisää. Käydään enchanttaa meille kohta iron fullit. Kolme pelaajaa. Okei, me ei tehdä iron bootsel yhtään mitään. Toi on trappi chesti. Saatiin rodi, mutta tää oli. Mennään kalastele. Jos me saatais sitä lootti. Timantti, yes. Elikkä enchantatut ironit ja timanttikamat. Ei timantti. Miekka. Oli se auki, mitä? Itse kohti se? Ah, se on tossa. Mä kävin katsoa tosta. Vitsi mä oon fiksu tässä. Vitsi mä oon hyvä tässä videopelissä ihan oikeesti. Oh god. Mehän meinattiin puolta. Sharpness se. Mä oon saanut monta. Borders are shrinking. Okei, syödään tää bredi tästä. Yritetään toi assun tosta. Se on 1v1, tässä ei näköjään ole deathmatchia. Kompassit saadaan ihan just. Musta tuntuu, että sillä ei ole kauheasti HP:ta, kun se on just fightannut. Elikkä viimeinen tyyppi. Meidän kahden välinen. Ja mä voitin. Eiku hetkinen, en voittanutkaan. Okei, hyvä. Mä luulin, että mä voitin tonne helposti. Mä en olisi halunnut voittaa sitä. Mä olisin halunnut mennä actioniin tähän loppuun. Mä en olisi uploadunut tätä, jos mä olisin voittanut tolle. Aa. Tondaki. From bow. Joku kuole bovitukseen. Kuin naloo. 55 lokkia. Se on midissä ollut koko tää ajan vai? Itse mä oon huoneen bovilla molemmat. Ouch. Mulla on ne arvit. Lol, mä straight lainasin, tai niinku, juoksin vaan straight linea tossa. Sillä ei mitään chanssi. Se on pirun lovi. Okei, hyvä se kaplas. Oh my god, toi oli hyvä. Toi oli hyvä paikka mennä. Ouch. Se luuli, että mä oon lovi. Okei, nyt... On. Oh god.
Oh god. Nyt näytti Harolle. Okei, GG. Hei, kiitti kun katsoitte tämän pelin. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, jättäkää tykkäys, tilatkaa kanava, jos ette sitä vielä tehnyt. Ja laittakaa tosiaan, do you not take damage. Protection. Näin. Ja tota, joo, ei mulla oikeastaan ollut muuta, joten se olisi seuraava video asti. Ciao.